Mä voin pistää. Mulla oli vielä vähän videon alkuun. Mä vasta tein tämän mapin. Mutta mulla on kuitenkin tähän videon alkuun semmoista asiaa, että jos te haluatte nähdä niinku enemmän tätä ruutuja lähemmäksi, niin mä voin kyllä zoomata, mutta sitä tulee paljon huonompaa laatua, jos mä kuvaan sen sillä zoomausjutulla, kun tässä kamerassa on niinku semmonen, että pystyy zoomaan semmonen kuvaus ja semmonen, millä ei pysty kuvaamaan ja se ei pysty zoomaan, niin se on parempi se, millä ei pysty zoomaan, se on parempi laatusta, mutta se on huonompi sen takia, että sillä ei pysty zoomaan. Mutta se toinen on taas huonompi siinä mielessä, että se on ihan kurra laatu, huono laatu. Ja mä voin olla aktiivinen. Ja jos mä oon aktiivinen, mä veikkaan, että mä teen joku 4-3 videoa päivässä. Että jos teitä kiinnostaa, senhän minä tiedän teidän mielipiteitä, mutta kuitenkin se on minun vaikea tietää teidän mielipiteitä, kun te olette erilaisia ihmisiä. No normaalipelit, mitä mä pelaan, on, jos mä teen pelivideoita, on Fine tai sitten joku Kodi, veikkaan. Tai sitten joku GTA 5, joku kaverin kanssa tai jotain tämmöstä pientä kivaa leikittävää. Mutta kuitenkin. Joo, mä pahoittelen vieläkin tosta yskästä. Se on vähän siinä, että yskiikö vai ei, mutta mä muistille mitään. Joo. Mutta tässä videossa olisi tarkoituksena päästä tekemään talo. Vaikka tää nyt onkin eka jakso, mutta tästä mapista, tästä tulee nyt mun perusmappi. Vähän sama kuin pelaisin jotain Skyblokia tai jotain. Mutta kuitenkin tän nimeksi tulee, no ei mun tarvitse sitä kertoa, koska se kuitenkin lukee se nimi videossa. Niin turhaan mä nyt sitä rupeen selittelemään tässä. mutta mä ajattelin, että mä voisin teillä kysyä, jos mä tekisin vasta kakkososassa sen, että mihin se talo pistettäisiin. Tai voihan sitä aina vaihtaa. Mä tulen vaihtamaan sitä jossain välissä sitä talon asuinpaikkaani. Joten aluksi me asutaan nyt tässä, se on sovittu joo. Vaikka itse sovin, mutta ihan sama. Minun itse sovinnoni. Tehdään nyt vaikka, ei tehdä ihan heti mitään semmoista mun mielestä hirveän jättimäistä taloa. Normaalisti nyt mun talot on nyt vähän mitä on, että kannattaako niihin uskoa, että ne olisi isoja tai kannattaisiko niihin uskoa, että ne on pieniä tai mulla se on aina vähän siinä ja siinä, että onko se iso vai pieni.
kivaa. Ai mun kurkku. Mulla on semmoista vielä sanottavaa, että mä en oo ihan varma, mutta tai mitä mä synkkään? Mun piti itse asiassa sanoa sitä teille, että tai enpä sano vielä, mutta itse asiassa justiin sitä piti sanoa, että oikeesti jos te edes katsotte tätä kanavaa ja teitä kiinnostaa katsoa tätä, niin sanokaa kommenteissa, jos te haluatte, että mä pelaan jotain peliä ja mä hankin sen pelin ihan teidän vuoksi. Tai sitten mä vaan tykkään pelata, ei siinä mitään muuta. Ja tehdä teille videoita. Ja ainoa asia, mistä minä en ollenkaan tykkää. Mä en tee näitä videoita. Mä voin sanoa sen kaikille tähän, että kukaan ei luule mitään. Niin mä teen vaan sen takia näitä videoita, että en mä halua näistä mitään rahaa tavallaan. Se olisi mun mielestä ihan itse asiassa hyvä asia, jos ei näistä edes sais rahaa. Mä tuun näistä joutuu saamaan, jos niinku on tarpeeksi hyvä ja näin. Mutta mua ei niinku kiinnostaa, onko mä hyvä ja saanko mä rahaa. Mua kiinnostaa se, että mä haluan näyttää teille paljon juttuja. Jos teitä nyt sekin kiinnosti, että tietoa. Tehdään nyt vaikka tämmönen. Tähän alkuun nyt vaikka tämmönen. Vähän tulee kyllä jo pimeätä, että ei ole mukavaa täällä kaivoksessa. En tykkää. En tykkää. Oi graveli sun kanssa. Joo, ja joku tai joku ei kysynyt, mutta jos te ihmettelette, miksi nämä blogit on tämmöitä, niin tää on tosiaan toi tekstuuripäkki. Jos te sitä ihmettelette joskus. Tuossa on näköjään ironia, mutta kuitenkin. Niin siis tämä ei ole normaali tekstuuripäkki. Ja mä pelaan pleikkarilla, kuten näette. Niin sen takia tässä on niinku kaksi uutta tekstuuria. Ja se toinen on muovi ja tämä millä mä nyt pelaan on kaupunkitekstuuri. Molemmista ihan tykkään. Mutta mun mielestä tämä on parempi, joten käytän enemmän tätä. Nyt mäpäs käyn tännoin. Sitten, mitäs muuta sanottavaa mulla on? Ei paljon muuta, mutta keskitytään nyt tähän Minecraftiin. Mä en pysty hirveen isoja videopätkiä tekemään ja mä en voi sille mitään. Mä teen normaalisti vaikka semmoista 10 minuutin videoita vaikka. Mut jos mä teen videoita Minestä, niin mä varmaan sitten teen semmoista ihan